No niin, tervetuloa taas tänne Asofta ja Mopo-pajalle, missä Mopo-ikä on koko ikä. Tässä on nyt tämä mun puoleksi itse rakennettu Kilipa Mopo Rikos S. Ja siinä on tämä 50 itse tehty pytty. Ja nyt tässä Mopossa on se ongelma, että siitä puuttuu puolet tehosta. Ja nyt mulla on semmoinen pitemmän aikavälin tavoite saada tähän kaivettua ne puuttuvat hevosvoimat, missä ne nyt sitten luuraakaan. Eli tässä on nyt joku 8 heppaa ja tähän pitää saada vähintään 15 ja mielellään 20 heppaa. Ja se 20 heppaa on semmoinen maaginen luku, mikä teoriassa on mahdollista saada 50 sylinteristä. Käytännössä jää nähtäväksi. Ja nyt mikään kunnon moottorin virittäminen ei onnistu ilman kunnollista tehomittauslaitetta. Jos olette kattonut mun aikaisempia videoita, niin mullahan on täällä korjausmontossa tämmönen tuomiopäivän vehe. Eli tämmönen betonilla täytetystä aatorenkaasta tehty inertiadyno. Mutta nyt tässä on se ongelma, että tällä ei pysty mittaamaan mistään 10-heppasesta tai tehokkaammasta mufosta tehoja, koska tätä ei uskalla kiihdyttää tarpeeksi kovaa vauhtia. Se syy on se, että kun tuolla sisällä se betoni ei kestä sitä keskipakovoimaa, niin tämä koko paska saattaa räjähtää. Eli tällä pystyy penkittämään tuollaisia pienitehoisia mopoja, niin kuin tämä Samurai 40cc, mutta 10-heppaselle mopolle se vaatii enemmän kuormaa, että se saa ne kaikki tehot ulos sieltä. Eli turvallisuussyistä tällä ei pysty penkittämään mitään 10-20 heppasta mopoa. Eli mun pitää rakentaa parempi tehomittauspenkki. Ja nyt helppoin ratkaisu olisi vaan semmonen, että mä tilasin jostain koneesta multa tuohon semmoiseen 100-kiloisen teräsrulla, mikä on koneistettu pyöriäksi, niin sitä voi pyörittää niin lujaa kuin uskaltaa ja se ei räjähä mihinkään. Mutta siinäkin on paljon ongelmia. Se teräsrulla painaa aivan järjettömästi ja se on hirviä työmaa saada tänne laskea tuonne monttuun ja sitten se koneistaminenkin maksaisi. En ihan pysty valaamaan semmoista 100-kiloista rullaa. Niin, mä piirsin tähän paperille tämmöiset hienot kaaviot, että minkä tyyppisiä dynoja on olemassa. Eli on tällaisia inertiadynoja ja sitten jarrudynoja. Ja sitten tällaisella inertiadynoilla kiihdytetään jotakin älyttömän painavaa rullaa ja sitten tietokoneella mitataan kuinka nopeasti se rulla kiihtyy. Ja sitten kun tuo rullan massa tiedetään, niin siitä saadaan se tehokäyrä. Ja sitten on myös olemassa tällaisia jarrudynoja, eli siinä ei kiihdytetä mitään jättimäistä massaa, vaan se mopo pyörittää jonkinlaista rullaa ja sitten siihen rullaan on kytketty tämmöinen värkki, joka pyrkii jarruttamaan sitä. Eli tämä sivussa oleva laate tässä, niin se yrittää jollain tavalla tarttua kiinni tähän rullaan ja sitten kun se jarruttaa sitä, niin se pyrkii nousemaan, se pyrkii niin kuin pyörimään tuon rullan mukana, mutta se on sijoittu tästä kiinni ja sitten tässä on mittari, joka kertoo, että kuinka kovalla voimalla tämä vääntää tämä jarrulaate tässä. Ja siitä saadaan vääntömomentti ja sitten kun tietään kierroslukuun, niin sitten voidaan laskea myös tehoa. Nyt tämä jarrudyno on hyvä puoli on se, että siinä ei tarvita mitään raskasta massaa. Ja sitten tällä voi myös tehdä paljon monimutkaisempia mittauksia. Esimerkiksi voidaan ajaa puolikaasulla tasakierroksilla ja mitata tehoa silloin. Ja säätää vaikka sytytysennakkoa jokaiselle kierrosalueelle sillä lailla, että se mopo käy koko ajan ja sitten yhtä aikaa säädetään sitä sytkäennakkoa ja sitten katsotaan, että paljonko tämä mittari muuttuu tällä, tuleeko lisää tehoa. Tämä huono puoli on sitten tietenkin se, että tämä on paljon monimutkaisempi, että siihen pitää rakentaa jonkinlainen laitteisto, millä voidaan säätää tätä jarrutusvoimaa ja sitten se mittari. Ja sitten tämä jarrulaatekaan ei ole välttämättä kovin yksinkertainen. Nyt näitä jarrulaitteita on erityyppisiä, että se voi olla kitkajarru tai sitten vesijarru tai sähköjarru. Tämä kitkajarru, niin se voi olla ihan vaan auton jarrusatula, joka jarruttaa tuota levyä. Ja sitten vesijarru, niin se on jonkinlainen, tämä rulla on turbiini, joka pyörii sellaisessa vesikotelossa ja sitten se vesikotelo pyrkii kääntymään, kun se vesi tekee kitkaa sillä sisällä. Ja sitten on sähköjarru, eli tässä jarrulaitteessa on magneetit, mitkä yrittää tarttua tähän pyörivään kiekkoon ja se sitten tekee sen jarruvoiman.
Nyt minusta tämä sähköjarru on näistä kaikista paras, koska siinä ei, tässä kitkajarrussa tulee pölyä ja sitten se vesijarru on tosi monimutkainen ja siinä joutuu lohtoraamaan veden kanssa. Ja tämä sähköjarru, siinä ei ole näitä ongelmia ja sitten tässä on kaikista suurin tarkkuus tässä sähköjarrussa, että sitä voidaan ohjelmallisesti tietokoneella se voi koodata, että se, tämä jarrupenkki antaa semmoisen tietynlaisen kiihdytyksen. Että sillä voi säätää, että kuinka nopeasti se tehomittaus vaikka tehdään, että tehdäänkö semmoinen pikkuhiljaa nostetaan kierroksia vai nopeasti. Ja nyt, koska mä oon aina ollut kiinnostunut elektroniikasta ja mulla on paljon kokemusta elektroniikkarakentelusta, niin minä alan tekemään tällaista sähköjarrua. Ja nyt tällaisen sähköjarrun oikea nimi on pyörevirtajarru. Ja se pyörevirtanimi tulee siitä, että se magneetti aiheuttaa sitten tänne pyörivän kiekon sisälle sähkövirtoja, joita sanotaan pyörevirraksi. Ja sitten nämä pyörevirrat aiheuttaa sitten sen jarrutuksen. Ja nyt tällainen pyörevirtajarru on teoriassa yksinkertainen, mutta käytännössä ei. Nyt mäpä nyt selitän, että miten mä aion tehdä se. Eli otan kaksi tällaista Aaton jarrulevyä. Ja sitten näille nämä laakeroidaan sillä lailla, että se mopon takarenkalla pyöritetään näitä. Siihen tulee siis kaksi levyä. Ja sitten kuvitellaan, että tämä keppi on semmoinen saatanan tehokas magneetti. Ja sitten näitä magneetteja tulee 8 kappaletta. Ja ne magneetit on sitten kiinni tässä. Tähän tulee sellainen kehikko ja siinä on ne magneetit. Ja nyt kun se mopo pyörittää tätä levyä ja ne magneetit on tässä kehällä, niin ne sitten alkaa jarraamaan, vaikka se magneetin pää ei koske tähän levyyn, niin se silti jarruttaa sitä. No joku varmaan nyt kysyy, että mistä ihmeestä mä aion tehdä ne magneetit, eli teenkö mä ne tästä puukappaleesta? No en ihan, mutta sellainen sähkömagneetti on aika yksinkertainen, eli siihen tarvitaan tämmöinen rautaydin, sitten siihen ympärille kierretään monta sataa kierrosta kuparilankaa, sitten siihen kun laitetaan sähkövirta, joku 50 ampeeria, niin siitä pitäisi tulla sitten helvetin tehokas sähkömagneetti. Eli sen pitäisi tarttua tähän niin lujaa, että sitä ei saa käsivoimin pois. Nyt ensimmäiseksi me ollaan tekemään tällaista kehikkolevyä. Siihen tulee reijät niille magneeteille. Ja sitten keskelle laakerointi, mistä keskiakseli menee läpi. Koska tämä on täysin kokeellinen systeemi. Mä siis teoriassa tiedän, että se voi toimia, mutta käytännössä mä en tiedä, että kuinka isoja niiden magneettien pitää olla. Niin mä nyt teen semmoisen halvan koeversio, niin mä teen vaneerista tämän kehikon. Ja sitten testaa, että antaako se lähellekään riittävästi jarruvoimaa, niin kuin vaikka kahdella magneetilla ensin. No niin, tästä lähtee nyt operaatio jarrupenkin rakentaminen. Ostin tällaista 18 millin kuusivaneeria. Sitten mulla on tässä tämmönen piirros, minkä avulla mä voin paikottaa nämä 8 reijän paikat. Eli nyt leikataan tästä semmonen sopiva neliömuotoinen pala ja sitten porataan reikiä. Seuraavaksi mä alan valaamaan magneettien sydämiä. Eli mä valaan raudasta tämmösiä tankoja, mitkä menee näihin reikiin. Ja mä teen nyt aluksi vaan 2. Se on niin hirviä työ tehdä kaikkia. Mä en tiedä, tuleeko tää toimimaan, niin mä kokeilen ensin 2 magneetilla, että jarruttaako se tarpeeksi. Thank you.
niin tässä on sähkömagneettien sydämien muotti ja tällä kertaa aika yksinkertainen muotti. Joo, ja tällä kertaa sulatetaan tämmösiä grilli-arinan palasia, mitä mä oon joskus löytänyt. Voi harmin paikka. No niin, tässä olisi nyt kaksi valurautatankoa. Näistä tulee jättimäisen sähkömagneetin sydämet. Mutta kuinka ollakaan, niin näin yksinkertainen valukappale eikä sekään voi onnistua ekalla yrityksellä. Eli molemmissa on keskellä kutistuman reijät. Mä luulin, että tää valurauta ei kutistu niin paljon, niin mä en tehnyt tähän mitään sellaista syöttökupua tuohon. Mä arvelin, että tää ei ole vielä niin paksu kappale, että se tekisi noin. Että mä ajattelin, että se niinku kauttaaltaan kutistuisi vähän se, eikä siihen tulisi tällaista. Mutta väärässä oli. Eli siinä muutissa olisi pitänyt olla semmoinen koroke tässä, joka olisi syöttänyt sitä, kun se kutistui. No, onneksi tuo nyt ei ole mikään älytön katastrofi, että mä kyllä pystyn kokeilemaan näillä. Tämä nyt varmasti vähän heikentää sitä magneetin tehoa, mutta kyllä näillä nyt jonkinlaisen kokkeen saa tehtyä. Mä laskin, että tämmösen pitäisi painaa noin 800 grammaa. 822. Olisi ollut vähän enemmän ilman tuotu. Ja mä laitoin sinne uuniin noin 2,7 kiloa. Eli joku 350 grammaa muuttuu kuonoksi tai paloo ilmassa. Niin se vaan rautakin paluu. Tämän verran tuli kuon. Eli joku 150 grammaa paloo.
Sitten tuossa on vielä tämmöinen mielenkiintoinen yksityiskohta, että se on näin ohut se pilli, mitä pitki se valluu se metaali sinne. Eli tää on joku 9 milliä. Melkein kaikissa YouTubeen valuvideoissa ne käyttää semmosia peukalon paksuisia kanavia. Ja ne on ihan tarpeettomia. Se kyllä menee tällaisestakin. Ja sitten tässä on se hyvä puoli, että tää säästää paljon metallia. Ja sitten se ehkä se ilman menemistä tänne sekkaan. Kun tämä pystyy pitämään koko ajan täynnä tämä ohkaisen kanavan, niin sinne ei pääse ilma. Tässä olikin jarrupenkin valmistus osa 1 ja seuraavassa videossa sorvataan noita tankoja ja tehdään lisää osia. Kiitoksia katsomisesta.